On siis moro. Toi ei osu. Tai osuva. Ootte ihan hulluja, kun ootte tilannut mut. Kaikki, ketkä on tilannut mut, niin löytää... Te kaikki, ketkä ootte tilannut, te löydätte huomenna rahaa maasta. Mä en lupaa mitään, mutta mä haluaisin. Pikku-Pekka! Ei saamari. Älä pistettä sinne mielipuolta. Sitten se. Kauan tuo kestää. Mitä tos menee loiva? Tuo ennennäkemätöntä. Ootko ikinä nähnyt ennennäkemätöntä? Nyt on. Toi lujaakin toi menee vielä. Menee jotain sokasta. Mitä? I don't see. Minä ei näe. Yhtä niin. Ei vitsi. Nyt on vähän. Nyt on vähän. Tonne vaan noit tiukkoja. Ei. Ai mitä mä oon voittamassa. Mä voitin. Toi kesti yli 2 minuuttia. Koitaan vielä mitä mistä on tästä. Mä en mitään varmaan. En mitään. Seuraavana. No mä oon saanut toi jo. Tonkin on saanut. Tossa mä oisin. Mä haluaisin tää. No niin mä saankin. Mä oon hyvä. Tämä videossa moikka.